Nuotta FM. Mukavaa keskiviikkoa. Tuttuun tapaan Nuotta FM:n äänessä Rädyn Saara. Ja Pyykösen Martti, seuraat 25 minuuttia. Loistavaa, että oot kuulolla. Tänään puhutaan siitä, että miten tavoitetaan. Häh. Ja ketä? Nuotta on media, jonka nuoret tekevät itse. Nuotta on aikakauslehti, radio, uutisblogi ja TV-ohjelmia. Nuotta on sinua varten. Nuotta FM:ssä viikko sitten oltiin aika isojen teemojen äärellä. Pohdittiin, tai Groovy-bändin laulajan Tuomas Ikosen kanssa juteltiin ihan bändistä, mutta sitten myös siitä, miten kulkea toisen rinnalla, kun on vaikeeta. Ja tänään on, uskaltaisin sanoa, aika lailla yhtä tärkeä aihe, mutta onneksi kuitenkin ei niin rankka ja ei niin vaikea aihe. Ei mennä ehkä niin ihon alle kuin viime viikolla. Ei, mutta kyllä tämäkin pistää oikeasti, niin, osuu kohdalle ja kyllä laittaa miettimään, että mitä sitä itse voisi tehdä toisin vai voisiko tehdä jotain toisin. Jotenkin illan aihe tiivistyy ja pyörii lähetyskäskyn ympärille, mutta millä tavalla niin Saara voi avata? Asia, josta paljon tuntuu, että siihen vähän siellä täällä törmää ja melkein tuntuu, että tästä on tullut tämmöinen trendisana, muoti-ilmiö kristillisissä piireissä, niin on tämmöinen sanapari kuin tavoittava työ. Martti, mitä tarkoittaa tavoittava työ? Mä oon miettinyt sitä monta kertaa, koska mä oon joskus ehkä vähän niin kuin, no nyt ärsyyntynyt on nyt aivan liian vahva termi, mutta silleen tavallaan se on tavallaan aiheuttanut musta semmoisia viboja tämä termi, että ikään kuin meillä olisi paljonkin jotain muutakin työtä kuin tavoittavaa työtä. Ja ikään kuin me voitaisiin lokeroida tätä meidän tavallaan niin kuin kristillisen työn kenttää ikään kuin semmoiseen työhön, missä meidän on hyvä tavoittaa ihmisiä ja semmoiseen sitten, missä meidän ei tarvitse niinkään tavoittaa ihmisiä, mutta tämä on ehkä nyt, tämä on kärjistys ja mä en suinkaan väitä, että mä olisin tätä mieltä, mutta tämä nyt on semmoinen ajatus, mikä mulla on tavallaan herännyt, kun on tämän termin, tämän sanaparin kuullut. En tiedä, ootko sinä tämmöistä ajatellut, mutta mulle tämä jotenkin ehkä just tämmöisen niin kuin vastakohdan kautta alkoi resonoimaan. Ehkä siinä on enemmän kyse siitä, että toi on tässä niin kuin määritelmässä määritelty eri tavoin. Et kyse ei ole ehkä siitä, että ei aina tavoitettaisi, vaan ehkä nyt tarkoituksena tavoittavassa työssä on tavoittaa niitä, jotka ei vielä ole uskossa, jotka ei ole kuulleet Jeesuksesta tai vaikka olisivat kuulleet, niin eivät käy seurakunnassa tai missään hengellisissä tilaisuuksissa. Ehkä se on sitten siihen tavallaan nyt vaan rajattu tuo sana tässä tarkoittamaan vaan tiettyä asiaa. Mä uskon, että tavoittava työ, minkä takia siitä on tullut semmoinen, että siitä puhutaan paljon, johtuu tietysti varmastikin myös siitä, että meidän kulttuuri on muuttunut sillä tavalla, että ei ole suinkaan ilmiselvää, että kaikki olisi käynyt rippikoulua tai kaikki olisi koskaan käynyt elämässään kirkossa. Niinpä, kun miettii jotain historian kirjoja ja tämmöistä, niin jotenkin on semmoinen kuva, että oikeasti aika vähän aikaa sitten Suomessa vielä, niin oli ihan perinteistä, että sunnuntaisin mennään kirkkoon. Niin, ja tavallaan nyt se, että ihmiset oli ainakin kerran elämässään käynyt kirkossa. Niin, se oli semmoinen, että varmaan mun vanhempien ikäiset ihmiset voi ihan olettaa, että, tai ovat voineet olettaa, että jokainen vastaantulija on joskus käynyt kirkossa ja tietää, että mikä on kirkko ja kuka on Jeesus, ainakin semmoisella, niin kuin, ihan semmoisella niin kuin koulun tiedon tasolla. Ja ainakin Suomessa ehkä. Niin, nimenomaan Suomessa. Niin, Suomea kun ajatellaan. Mutta kun tilanne ei enää ole sellainen. Ei, ja toisaalta tuntuu jotenkin hassulta, koska kyllähän kaikki tietää Suomen historian ja tavallaan sen, kuinka vai voimakkaasti. Tietääkö? Niin, no sepä just, että tavallaan itselläkin on sellainen olo, että kyllähän nyt kristinusko on tosi voimakkaasti sidoksissa Suomen historiaan ja meidän kulttuuriin ja kaikkeen, mutta et ehkä kaikki väännöt uskonnon opetuksesta ja kaikesta niin kuin uskonnon asemasta tässä yhteiskunnassa niin osaltaan osoittaa sen, että se asema on muuttunut. Tämä kuulostaa nyt kauhean korkealentoiselta puheelta. Ja tietysti myös sekin on täysin totta, että eihän se pelkkä tiedollinen tietäminen vielä, ei se tavallaan niin kuin, ei se tee, jos voi käyttää tämmöistä hölmöä ilmaista, niin hullua hurskaammaksi. Niin. Että tavallaan, kun ei kristinuskon sanoman jakaminen ei ole kuitenkaan semmoista tiedon siirtämistä, semmoista kouluopetusta, että meillä on nyt tämmöinen, meillä on tämmöinen tieto ja me halutaan siirtää tämä nyt ihmisille. Niinpä. Vaan se on jotain paljon syvempää ja paljon ihmeellisempää. Niinpä. Kuitenkin tavoitteena on se, että se ihminen tulee uskoon ja uskoo sen todeksi. Niin, sen, mitä niin, se ihminen tulee osaksi jotain yhteisöä. Niin. Niinpä. Osaksi kristillistä kirkkoa. Ja vielä kun me tiedetään, että me ei itse voida tehdä sitä. Tähän kohtaan on ehkä parempi, että me lopetetaan löpinät ja pistetään biisi soimaan sen jälkeen ja otetaan
puhelinyhteys Samuli Luomarantaan nuorisotyön ohjaajaan, joka ehkä osaa vähän viisaammin, fiksummin puhua tavoittavasta työstä. Olen vielä niin sanotusti ammattilainen asialle. Kyllä. Mitä on tavoittava työ, miten ihmeestä tehdään? Tämän biisin jälkeen siis Samuli Luomaranta, Slen nuorisotyön ohjaaja, tulee meille avaamaan muutamia visaisia kysymyksiä. Tässä on Groove FM ja otat vastaan. Nuotta FM. Samuli Luomaranta, Slen nuorisotyön ohjaaja. Kerrohan toki, että mitä tavoittava työ merkitsee sinulle? No, se merkitsee aika paljon, mutta ennen kaikkea se merkitsee sitä, että Jumalan sana voisi tavoittaa uusia ihmisiä. Ne, jotka ei Jeesusta vielä tunne, niin niitä tavoitettaisiin. Mikä tarve tämmöiselle erikseen, että on nimetty, että tavoittava työ, mikä tarve tämmöiselle tavoittavalle työlle on? Mä ajattelin, niin kuin meidän työtä, niin suuri osa porukasta tulee toimintaan mukaan esimerkiksi rippikoulun kautta. Tai sitten meillä on näitä vuotuisia tapahtumia, ja ne tulee tavallaan niin kuin neonin mukana. Ja sitten tavoittava työ nimenomaan suuntautuu niin kuin ulospäin. Eli yritetään löytää niitä tyyppejä ja niitä ihmisiä, jotka ei Jeesusta tunne. No, mites kun me tavoitetaan sitten ulkoapäin ihmisiä, jotka ei Jeesusta tiedä tai tunne, niin mihin me näitä ihmisiä sitten pyritään ohjaamaan? Me koitetaan kutsua ilman muuta aina johonkin toimintaan. Jos on kyse nuoresta, niin nuorten iltoihin, leireille ja ennen kaikkea sitten messuun, Jumalan palvelukseen, siellä missä opetetaan ja saarnataan Jumalan sanaa ja missä se ehtoollinen. No, onko tämä tavoittavan työn tekeminen joku uusi juttu vai eikö sitä kuitenkin aina ole, vaikkapa just nuorisotyöntekijän työ, niin eikö sitä ole kuitenkin aina ollut? On ilman muuta, ja ennen muinoja on puhuttu tästä etsivästä nuorisotyöstä, ja sitäkin tehdään vielä, mutta että ei se ole silloin olla mikään niin kuin uusi juttu. Mutta se on ehkä totta, että se on niin kuin hyvällä lailla tullut puheeksi nyt, kun on haettu vähän uusia väyliä, että miten ihmisiä saataisiin tulemaan meidän tapahtumiin ja toimintaan mukaan, ja miten me saataisiin niin kuin Jumalan sanaa vietyä eteenpäin, niin ehkä se on jollakin lailla tapetilla nyt tänä päivänä. Sanoit, että ennen muinoin puhuttiin etsivästä nuorisotyöstä. Miten se eroaa tavoittavasta työstä? Kai se on aika lailla samaa. Koitetaan etsiä tyyppejä. Eli ei mitään silleen uutta auringon alla. Mitä muuta nuorisotyöntekijän työ sitten on kuin tavoittavaa työtä? No, se on ihan nyt sitä semmoista niin kuin sitouttavaa työtä. pidetään nuorten iltoja. Pidetään raamiksia ja pidetään leirejä ja ollaan niiden tyyppien kanssa, jotka on joskus tavoitettu. Esimerkiksi mä otan edelleen sen rippikoulun esimerkiksi, että ne on tullut riparille ja ne on jäänyt toimintaan. Niitä me vahvistetaan opetuksella ja niin kuin koetaan kasvattaa ja kasvataan yhdessä Jumalan sanan ja Jumalan tuntemisessa. Kummassa työssä on suuremmat haasteet, tavoittavassa työssä vai sitouttavassa työssä? Se riippuu varmaan hirveästi työntekijästä ja siitä, että mikä se oma fiilis on. Mä ajattelen, että tavoittava työ on haastavampaa. On helpompi jotenkin käpertyä siihen, tai eikä käpertyä, mutta pitää sitä semmoista niin kuin tuttua ja semmoista, niin kuin, mikä toimii, semmoista niin kuin yllä. Mulle ainakin on niin kuin, mennään vähän niin kuin epämukavuusalueelle, kun pitäisi lähteä tästä niin kuin kadulle ja kujille julistamaan niin kuin Jumalan sanaa, niin kyllä mä ajattelin, että se on niin kuin itselle haastavampaa. No niin, eli siis paletti alkaa selkiytymään. Meillä on erikseen siis tavoittava työ ja sitouttava työ. Sanoit, että kadulle ja kujille meneminen on vaikeampaa. Miten tätä tavoittavaa työtä sitten tehdään? Heitä joku esimerkki. Ehkä parhaana esimerkkinä nyt ensi lauantai. Meillä on tämmöinen ihmeellinen viikko aikamassa Helsingissä. Meillä on erilaisia tapahtumia tiistaita sunnuntaihin ja lauantaina ollaan tuossa Kampin kauppakeskuksen edustalla Narikkatorilla ja siinä meillä on konsertti. Siellä on Sarasto ja Mika veli ja Heinosen Juha nousee gospelirekan lavalle ja sitten tarjotaan kahvia ja ollaan kohtaamassa ja kutsumassa. Meillä on nuoria ja opiskelijoita paljon siellä, jotka kutsuu omanikäistä väkeä omaan toimintaan mukaan. Pelottaako nousta niin kuin tolleen noin keskeisellä paikalla kertomaan Jeesuksesta Kampin Narinkkatorilla? Sehän on hyvä, että kaikkien ihmisten arkipäivää mennyt häiritsemään. No, ei ehkä pelota, mutta totta kai jännittää. Mutta samalla sitten mä ajattelin, että Raamattu on täynnä niitä lupauksia, jossa sanotaan, että Jumala kulkee meidän kanssa. Ja mä ajattelin, että ei me sinne omassa voimassa mennä. Jos me mentäisiin omassa voimassa, niin sitten pelottaisi ja jännittäisi. Enkä mä varmaan meniskään. Ei siinä olisi mitään niin kuin järkeä. Mutta kun on se lupaus ja kutsu Raamatussa, että Jumala on siinä mukana siinä työssä, niin ei se sillä lailla niin pelota. Ihmeellinen viikko on tosi hyvä esimerkki tavoittavasta työstä, mutta minkälaista muuta tavoittavaa työtä on?
Ja paljon on niin kuin koulutyötä. Mekin tehdään jonkun verran niin kuin vierailan kouluissa. Ja sitten no, ehkä semmoinen, niin kuin, mikä mua aina jotenkin lämmittänyt, on tämä saapas-homma, joka pyörii esimerkiksi vaikka siellä samaisella Kampin kauppakeskuksen alueella ja on siellä apuna ja tukena ja kertoo Jeesuksesta. Ehkä se saapasjuttu on semmoinen niin kuin tavoittavan työ, ehkä semmoinen, no se on tosi hyvä esimerkki siitä. No onko jotain sulla mielessä jotain erityisiä semmoisia haasteita, vaikeuksia, kynnyksiä, muureja ylitettäväksi nimenomaan Suomessa, nimenomaan tavoittavan työn kentältä? Mikä siinä on kaikkein vaikeinta? Me ollaan ehkä totuttu Suomessa siihen, että porukka tulee, kun järjestetään tapahtuma tai nuorten ilta. Ja niin kuin nyt se on se suuri haaste, että nyt ehkä tapahtumissa on näkyvissä jo jonkun verran semmoista, että porukka ei ole enää tullut sillä tavalla kuin vaikka muutamia vuosia sitten. Ja nyt täytyisi löytää niitä tapoja, että miten me sitten päästään ihmisten luo ja miten me voidaan lähteä itse. Ja se on, mä luulen, että siinä on se suuri haaste, että se kynnys lähtee on aika korkea. No kun lähtee ja menee ja kertoo, niin miten etenkin nuoret nykypäivänä, miten ne ajattelee uskosta ja Jeesuksesta? No se kokemus, mikä meillä viime vuonna on sitä, vaikka sitä narikkatorilla, niin kyllä nuoria kiinnostaa tosi paljon. Ja ehkä nuoria, noin 15-18-vuotias on siinä iässä, että siinä mietitään tämmöisiä juttuja. Ja pääosin mä sanoisin, että se vastaanotto on hirveän hyvä. Ja ihmiset on niin kuin kiinnostuneita siitä, että kun heille kertoo, että on olemassa joku, joka rakastaa. Niin se on aika kova viesti. Mä ajattelen, että mulla ainakin 15-vuotiaana semmoinen viesti olisi kelvannut ja mä ajattelin, että se edelleenkin otetaan vasta aika hyvin. No Samuli Luomaranta, sä oot SLEYn nuorisotyön ohjaaja. Sä oot ihan pro tällä alalla, kun puhutaan tavoittamisesta ja tavoittavasta työstä, mutta onko tää nyt pelkästään pro-miesten homma, tää tavoittava työ? No tuosta prosta mä en osaa sanoa. Mä oon hyvin niin kuin ei pro, mutta mä ajattelin nimenomaan, että tää on niin kuin kaikkein juttu, että jos tavallaan esimerkiksi se narikkatorin juttu olisi vaan meidän työntekijöiden, jotka nyt sitten saa palkkaa tästä työstä, niin jos se olisi vaan meidän vastuulla, niin tämä olisi aika niin kuin ohkaista ja ontuvaa. Meillä on tosi paljon siellä vapaaehtoisia niitä tyyppejä, jotka haluaa nimenomaan tulla tekemään tätä työtä, ja niitä tarvitaan ihan älyttömän paljon. Että mä ajattelin, että tämä on jokaisen kristityn työ. No vapaaehtoisuus on yksi tapa tällainen tavallisen nuorenkin osallistua, mutta mitä muita, miten arjessa voi tehdä tavoittavaa työtä? Varmaan rohkeasti kertoo siitä, että missä se oma toivo lepää. Ja kun puhutaan viikonloppumenemisistä, niin kertoo, että on menossa huolta nuorten iltaa. Mä ajattelin, että se on yksi aika konkreettinen tapa tehdä tavoittavaa työtä. Kertoo omasta niin kuin, turvasta ja toivosta ja uskosta. Sitten perinteinen kysymys, onko pakko? Hyvä kysymys. Pakko ei ole varmaa, mutta meillä on siihen kutsu. Siihen kutsutaan kaikkia kristittyjä. Ja niitä tapoja on niin erilaisia. Ei kannata niin kuin jumiutua siihen, että jokaisen täytyisi olla tuolla megafonin kourassa ja huutaa tuolla niin kuin jossakin Mannerheimin tiellä Jeesuksesta. Vaan tapoja on tosi monia ja niitä kannattaa ehkä niin kuin tutkia ja funtsia ja rukoillakin. Että Jumala voisi näyttää just itselle sen parhaan mahdollisen tapaa. Kutsu koskee kaikkia. Nuotta FM. Se oli KLS ja vielä täällä on meitä. Aika sairaan täydellinen biisi kyllä ehkä tähän aiheeseen. Ja biisiä ennen SLEYn nuorisotyönohjaaja Samuli Luomaranta vielä summaili sitä, että tavoittava työ ei suinkaan ole pelkästään pro-miesten homma, vaan Jumala näyttää kyllä varmasti jokaiselle siihen sopivan tavan, millä voi tuoda ihmisiä seurakunnan piiriin. Ja toi on jotenkin just kun puhuttiin tuossa alussa, että tavoittavasta työstä puhutaan paljon. Se on semmoinen, mikä vilahtelee ihan googlaamalla, kun katsoi, niin sekä herätysliikkeiden että ihan Evolut-seurakunnan eri tämmöisissä seminaareissa ja konferensseissa. Siis se on asia, jota pohditaan ja pähkäillään, miten sitä Suomessa voisi tehdä ja miten saisi tavoitettua niitä ihmisiä. Ja mun mielestä on tosi hieno ja tärkeä asia, että siihen
luodaan aivan siis kaikkia strategioita ja mietitään viestintää ja tämmöistä. Se on tosi tärkeää, koska ne on niitä työvälineitä sit työntekijöille, mutta mun mielestä tässä on just tärkeää muistaa just tuo, mitä Samuli sanoi, että sen ei tarvitse olla pelkästään sitä sellaista ammattityötä, vaan että se voi olla ihan sitä tavallaan arjen elämistä, että sillä, pelkästään sillä, että mainitsee menevänsä nuorten iltaan, niin sillä voi jo tavoittaa jonkun. Ja mun mielestä tässä on yksi semmoinen tosi iso pointti, joka jää just meidän tehtäväksi. Vaikka Samuli ja kumppanit tekisi duuninsa ihan täydellisesti, niin se johtaisi siihen, että jengi tulisi messuun, jengi tulisi seurakuntaan mukaan. Nuorten iltoihin ja toimintaan. Niin, kun ne tulee ovesta sisään. Mutta siinä vaiheessa Sampa ja kumppaneiden tavallaan se mahdollisuus toimia loppuu täysin. Ja siitä alkaa kuitenkin se homma kaikkein vaikein osa, koska ihmiset voi kuskata siitä ovesta sisään aika lailla monenlaisilla tempuilla, mutta siitä vaiheesta, kun ihminen on tullut ovesta sisään, niin jos se kohtaa semmoisen sangin hyytävän vastaanoton, missä jokaisella on jo valmiiksi oma kaveri ja ketään ei oikein kiinnosta ottaa mukaan porukkaan, niin se ihminen osaa myös hyvin nopeasti kävellä siitä ovesta ulos. Ja toi on kyllä oikeasti tosi vaikea juttu, koska kyllä mä tunnistan itsestäni sen ja muistan varsinkin, kun mietin vaikka jotain lukioaikoja, niin on pitkä viikko takana ja väsyttää kouluhommat ja harrastukset ja muut. Ja sitten on se nuorten ilta, mihin mä menen. Ja sitten mä pitkästä aikaa näen ne kaikki tyypit siellä. Ja siellä on mun rakkaat, ihanat ystävät ja siellä on se mun porukka. Ja kyllä mä tunnistan itsestäni sen, että siinä kohtaa on tosi vaikea olla silleen, että hei, uusi tyyppi, jee. Okei, siis joo, todennäköisesti mä ajattelen, että siistiä, että täällä on uusi tyyppi, mutta mä oon nyt niin väsynyt, mulla on nyt niin paljon mielessä kaikkea ja mulla on nyt niitä asioita, mitä mä haluan näiden mun ystävien kanssa jakaa, kun mä niitä pitkästä aikaa näen. Että mun on tosi vaikea siinä kohtaa mennä silleen, hei moi, kuka sä oot? Mikä ei ole hyvä juttu. Ja sitten jos me ei jakseta kohdata sitä uutta sisääntulijaa, niin siinä vaiheessa Sampa ja kumppanin työ itse asiassa oli aivan turhaa. Ja sitten tästä tulee toisaalta sellainen niinku tosi hankala kysymys siitä, että mihin vetää se raja. Että toisaalta, niin kuin Samppa sanoi, niin meille jokaiselle on annettu se kutsu ja tämä käsky. Että me ollaan niitä, jotka saadaan kutsua niitä ihmisiä. Ja me ollaan kuitenkin täällä osa sitä Kristuksen seurakuntaa. Ja toki meidän pitää ottaa muita. Mutta toisaalta sitten taas se seurakunta on myös meille se lepopaikka. Niin miten tavallaan tasapainotella sen kanssa, että jaksaa ja muistaa olla kutsumassa ja ottamassa vastaan, mutta sitten toisaalta, että sit saa itse myös sen leponsa siellä seurakunnassa. Voisin melkein tiivistää sillä tavalla, että ei sen vastaanottamisen tarvitse olla mitään muuta kuin katse silmiin ja hymy ja sanoa, että moi. Koska siinäkin on aika paljon. Se on aika hyvä lähtökohta sitten ehkä muullekin. Epäilemättä. Tästä ajatuksia sulle viikkoon. Pohdi, että miten sä voisit olla tavoittamassa ja ottamassa muita vastaan. Ja kato niitä ainakin silmiä, hymy ja sano moi. Ei sen tarvitse mistään isoista etuista lähteä, vaan pienistä teoista. Tämän myötä mukavaa siunattua viikkoa sulle. Moi. Nuotta FM.